menneisyyttä, niin ei ole myöskään tulevaisuutta. Ja näin ollen, kun me talvisota olimme käyneet ja siinä oltiin menetetty jo noin 10% maa-alueestamme. Ja tästä johtuen jatkosota lähteminen oli tietysti erittäin helppo siinä mielessä. Läksin sinne vapaaehtoisena ensin, mutta toki olisin joutunut sinne jo menemään sitten jo oman ikäluokkanikin mukana. Ja se oli pääasia, se mikä oli menetetty, niin sitä pyrittiin saamaan sitten niin kuin takaisin. Että tämä nyt sitten oli noin niin kuin se pääasiallinen tarkoitus, minkä takia minä sinne menin. Minkä ikäisiä te olitte silloin? Minä olin silloin 18, nuori kaveri. Mitä sinne rintalle sitten menit tekemään, missä päin te olitte sitten? Kun minä olin täällä niin sanotussa Maaselän kannaksella, josta noin tultiin, me Väänisinnasta mentiin Maaselkään tuonne Paateneeseen, Karhunmäkeen ja Karhunmäestä Paateneeseen ja Paateneesta mentiin sitten Rukajärveen suuntaan, jossa jäätiin Jolmajärven eteläpuolelle Kuusniemeen. Ja sinne me rakennettiin niin sanotut tukikohdat sitten. Ja ne oli eteen työnnetyt tukikohdat ja tukikohtien välit oli suurin piirtein semmoista 3-4 kilometriä. Ja se partioitiin joka päivä 2-3 kertaa aina otettiin yhteyttä seuraavaan, että nähtiin, että siinä piti vähän tuntea tietysti metsää ja katsoa, että onko mitään jälkeä. Talvellahan sen tietysti oli helppo nähdä sitä jälkeä, kun lumeessa tietysti erottui selvästi, mutta kesäaikana piti aina tietysti katsoa vähän varpuja ja niin päin pois, että oliko siellä mitään tapahtunut. Entä oliko teidän perheenjäseniä sitten siellä rintamalla? Oli. Mulla vanhin veli meni jo talvisodassa. Ja sitten oli serkku, mutta siis vanhemmia, että olivat sen verran vanhoja, että he eivät siis joutuneet sotaan, mutta minähän sinne sitten jo olin ja olin 4 vuotta kaiken kaikkiaan. Siis olin 3 vuotta rintamalla ja 1 vuoden takarintamalla. Saitteko te näitä kavereita sitten siellä? Anteeksi? Kavereita saitteko sitten siellä paljon? Siis rintamalla? Juu, kyllä siis nyt täytyy sanoa, että me tavataan suurin piirtein kerran vuodessa. Tavataan Immolassa. Ja me olemme siellä erikoisrajajääkäreiden valatilaisuudessa niin kuin kunniavieraana. Ja meitä ei ole enää muuta kuin 2, jotka käydään siellä. On kenraali Yrjö Kärkkäinen ja minä. Hän oli silloin tietysti luutnantti ja monet taistelut oltiin käyty yhdessä ja jopa oltiin kaukopartiossakin joskus hänen kanssaan. Jäikö teitä sitten näitä mitään hyviä muistoja sieltä rinnalla? No kuule, hyvät muistot, ei oikeastaan mitään muuta kuin se aseveljeys. Se oli hyvin tärkeää ja sehän tietysti jäi, koska sehän on periaatteena, että kaveria ei jätetä. Ja tällä periaatteella sitä tietysti mentiin aina. Entä millaista se teidän elämä oli sitten sodan jälkeen? Sodan jälkeenhän oli tietysti erittäin vaikeaa siinä nähden, kun oli, mitä se nyt oli tietysti, sota, joskin sen tietysti itsenäisyys säilyi, niin oli vaikea tarttua tietystikään heti noin niin kuin siviilityöhön. Se oli hyvin sanoisin kuin henkisesti raskasta. Siis ihmisen tappaminen on aina ihmisen tappamista. Oli se sota tai siviilissä. Että mitä te haluaisitte viestittää nykypäivän nuorille vanhoista ajoista?
siis haluaisin sanoa. No sanoisin näin ikään, niin kuin juuri äsken teille jo alussa sanoin, että olen todella onnellinen ja iloinen siitä, että te olette nuoret lähteneet katsomaan menneisyyttä. Niin kuin jo kerroin jo teille äsken, että ellei ole menneisyyttä, ei ole tulevaisuuttakaan. Että sitä pitää näin katsoa. Ja nuoret, kyllä mä uskon, että siis tämä maa on kuitenkin niin rakas maa meille kaikille. Jos meidän päälle hyökätään, on aivan selvää, että me tartumme aseisiin ja puolustamme tätä. Ja olen aivan 100% varma, niin teette tekin. Mitä mieltä te olette siitä, että nykyään naiset menee armeijaan? Naiset. Minä sanoisin näin ikään, että en minä pidä, että naiset menevät armeijaan, mutta sen minä hyväksyn, että naisilla olisi taas uudestaan se vanha sama lottajärjestelmä. Se oli todella hienoa. Siinä vain lotat saivat sodan jälkeen väärän arvostelun. Se ei pidä paikkaansa ollenkaan. Ne teki erittäin suuriarvoista työtä siellä ja tietysti meitä ihmisiä on joka juna aina menossa. Ja niin on tietysti sodankin aikana on ollut. Mutta pääasiassa niin suuriarvoista työtä, että monikaan ei oikein sitä usko eikä oikein osannut silloin arvostaakaan. Sotasairaaloissa ja kenttäsairaaloissa niitä oli paljon, sitten oli muonittamassa, ilmavalvonnassa olivat ja siis hyvin paljon tällaista työtä tekivät. Ja siihen mielessä minä katsoisin, että uusi järjestelmä, jossa naiset voisivat ottaa isänmaallisen työn.